hyvä kun on tuore puu, niin se menee tähän hyvin. Tällaiset kielekkeet ja sitten joku pääsee seuraamaan. Tässä nyt ei ole väliä sillä ihan, että ei ole sitä koko latvaa, mutta sitten mitä tehdään tonne päällipuolelle, niin teen sen toisenlaisen näytön, millä se toisella tavalla tehdään tämä. Tai voi tehdä tätä vitasta, mutta se ei kanna sit niin hyvin. Tämä täältä jälleen. Näin ja ensimmäisen kerran kun tämä tulee, niin sitten vetästään se tosta yli, niin se lukittuu tonne. Samoin sitten täällä tämä toinen kanssa. Ja jälleen, että se tulee tonne taakse. Päivä. Iltahan. Iltahan. Kiireläinen jää. Niin. Eli se lukittee sen, niin sit se ei laskeudu. Ja aina kun käännetään, sit mä rupean tekemään tää kahdeksikko, että aina tämä halastupuoli tulee tänne puuta vasten. Eli se, onko se nyt sit vatsa hänestä? Tämä. Ja kierretään niin kauan kuin tätä riittää tässä. Tätä tarviketta. Näin ikäistä. Sitten sitä voi pamauttaa tuolla kirveellä päähän. Noin. Sitten kun se kuivuu siihen, niin se Sitten se on siinä jumissa.